hieman outo veteenmeno ojennus. Hän työntää eteenpäin, hyppy pyörii niin nopeasti, hänet tulee kiire ojentaa se. Ja kuitenkin lentoradan suuntainen veteenmeno aiheuttaa sen, että se ei kovin paljon roiski. Ja kyseessä mutta, siis Paula Espinosa. Kyllä. Ei välttämättä mikään huippuhyppy. Espinosa oli siis kolmas välierässä, eli siinä mielessä tietysti mielenkiintoinen tapaus. 67-50, ei huono, ei välttämättä aivan hyvä, mutta sillä nyt ollaan seitsemäntenä tuolla joukon puolivälin tuntumassa ja näin ollen, no ei vielä voi sanoa, että on puolivälin tuntumajohtoasemasta lähdetään, niin sen silloin tuo parin pykälän tiputus tuntuu pahalta. Paula Espinosahan se on 207 hypyn koodi, eli 3,5 volttia kerjen, 3,3. Ja huippu vaikea. Hup! Aivan loistava hyppy. Ja nyt hyppy lähettelee kyllä nyt täydellisyyttä. Voimakas ponnistus, tiukka kerä. Ja aivan moiti edes tuota jalkojen levitystä tuossa kerässä. Kyllä jostain täytyy vaieta nyt. Aha. Kyllä tämä oli. Tämä ja on rasti seinää, jos et löydä mitään virhettä. No, ei löydy näin paljon. Kymppi löytyy tuomareittenkin yhdeltä tuomarilta. 90-75. Ja kakkoseksi menee, koska ensimmäisen kierroksen hyppy ei ollut kovin hyvä. Hän oli vasta 8., mutta nousee hurjasti naiselle, joka varmasti 4. sijan jälkeen välierässä elätteli mitalitoiveita, mutta tuo oli kova kolaus. Yes, sitten jo Paula Espinosa, joka on kolmantena 90 pisteen hyppynsä jäljiltä tässä vaiheessa kahden kierroksen jälkeen. Aivan upea. Se oli hyvä hyppy se edellinen, mutta niin on tämäkin. Ja alla tosiaan hänellä oli tuollainen 90 pisteen hyppy. Ja minä en oikeastaan näe tässä mitään ihmeellistä. Upea hyppy ylös, kerää. Hän seuraa hyvin vettä. Tarkoitat ilmeisesti, ettet näe mitään ihmeellistä virhettä. Kyllähän tässä niin aika ihmeellinen hyppy nähdään, nimittäin tämä on melkein yhtä hyvä ja on vielä parempi kuin se edellinen. Tässäkin on 1 kymppi, mutta ei tule samalta tuomarilta, tulee tuomari 4. Edellisellä kerralla se oli tuomari 5. 91-8 ja Espinosa ilman muuta kolmen kierroksen jälkeen tässä vaiheessa 1. Häntä voi pisteen hyppy ja 2 perän jälkeen. Nyt on sitten 3,2 kerrointa seuraavassa sisäänpäin 3,5 volttia kerien hypyssä, mutta eli pari pykälää, pari kymmenystä vähemmän kuin edellisissä, mutta hyvä on hyppy hyvä jälleen. Hyvä ehdottomasti. Ei nyt varmaan 3,90 pisteen suoritusta peräkkäin, koska tuo kerroinkin sitten vähän puhuu sitä vastaan, mutta eihän se kauaksi jää. Todella hyvä hyppy. Kerä ei kyllä ole nyt se minun mieleni mukaan, mutta muuten todella upea. Kyllä täytyy sanoa, että tässä on nainen, joka on kerännyt itsensä tuon välierän jälkeen. Kolmashan hän sielläkin oli, eli erinomainen, mutta aika kaukana Melissa Wusta ja Lee Kangista, jotka näyttivät, että he ratkaisisivat kultamitalin kohtalon, jos siitä olisi vetänyt johtopäätöksiä. Mutta tämä nainen on eri mieltä. 86-4, 9,5, 1,8,5 rikkoo tuon loistosarjan, mutta Paula Espinosa ei ole varaa tietenkään epäonnistua pahasti, mutta hän on se kilpailija, joka on kahdesti tässä kilpailussa jo 90 pisteen rajan rikkonut. Kolmannen kerran sen teki Ruolin Chen. Ja taitaa olla mestari. Kyllä. Ei siinä ainakaan niin isoja virheitä ole ja me muistamme, että hänellä oli kohtalaisen hyvä johto. Pikkusen jalat pelaavat tuolla jalkojen levitystä ei näy sivulle ja hän työtää hypyn hyvin veteen. Matka on aika hyvä. Ja 3,4 on kerrointa. Kyllä tässä taitaa maailmanmestari olla, mutta odotetaan nyt vielä pisteitä, kun mennään sinne 85-88 sille välille, niin sitten uskaltaa sanoa, että siinä on maailmanmestari. Täällä tiedetään, että on
91,8 ja siellä on 9 ja 1,9 puoli, eli kyllä tässä on maailmanmestari. Tässä on maailmanmestari Paula Espinosa välierien kolmonen Meksikon hyppi.